Hei, nimeni on Zofia Baja-Hietikko ja opetan luma-aineita Keski-Pohjanmaan ammattiopistolla eniten fysiikka ja kemia. Tässä on kuvia minun lumaluokassa. Oppimisympäristö on mielestäni hyvä, hyvin varustettu luokka. Vielä syksyllä näistä sovelluksista tunsin pienen osan vain. Olen käyttänyt tällainen perinteinen puhelimen. Nyt olen oppinut paljon ja tiedän, mitkä niistä sovelluksista voi käyttää oman opetuksen tueksi. Tästä keltaisestä Nokia Lumiasta on tullut minun hyvä kaveri. Sosiaalisen median käyttö matematiikan, fysiikan, kemian opetuksessa hankkeessa sekä henkilökohtaisen oppiympäristön kehittelemisen hankkeessa ovat aika haastavia, mutta voisin sanoa, että tulokset ovat lupaavia. Luen, opiskelen, keskustelen ja valitsen sen jälkeen omia ratkaisuja. Kokemuksia uuden oppimisympäristön kanssa, esimerkiksi Facebookin kanssa ja mobiililaitteiden kanssa ovat hyviä. Monessa tilanteessa niiden käyttö on hyödyllistä, esimerkiksi luokan lisäksi vierailuissa ja työssä oppimassa sekin. Tässä oli sitten minun lyhyt esittely ja minulla on paljon enemmän erilaisia materiaaleja, oppilaan työt ja erilaisia projekteja, jotka olemme tehneet yhdessä. Ehkä esitellen joskus toisten. Toivottavasti Anne pystyy vähän taudenna, tiedä mitä mä teen ja kiitos teille tapaamisiin. Made with Doodlecast Pro.